Jumalan rauhaa, hyvä kuulijani. Mulla on ollut sydämellä, että käsittelen muutamalla raamattu tutkistelulla Jeesuksen tulemusta ja tämä ajankohta, eli tempausta, seurakunnan ylöstempausta. Ja olen tämän ensimmäisen jakson nimennyt tällä tavalla, että odotammeko Jeesusta vai Antikristusta? Tällä on suuri vaikutus usko elämäämme. Raamattu on valtava mielenkiintoinen, kun ymmärrämme ottaa sen todella vakavasti. Ja ymmärrämme, että Jumala tarkoittaa juuri sitä, mitä hän sanassaan meille ilmoittaa ja valvoo itse omaa sanansa. Viime hetken valmisteluissa, kun yleensä lähdetään matkalle, ei enää tarkastella toisarvoisia asioita. Ja nyt kun me olemme lähdössä ikuisuusmatkalle, niin voisi hiukan verrata tällaista maallista matkaa. Ja mitä kauemmaksi ja pitemmäksi aikaa lähdetään, niin sen tarkemmat meidän valmistelut on. Ensinnäkin passi pitää olla kunnossa. Ja ylösotossahan tämä passi on Pyhän Hengen sinetti. Kaikilla, joilla on tämä Pyhän Hengen sinetti sydämessä, ovat tempauksessa mukana. Kuuluvatpa he mihin seurakuntaan sitten tahansa. Jos viisumia ajattelisi, niin se voisi olla tällainen lahja vanhurskaus, joka on juridinen termi, sovelias, syytön, vapaa. Me ollaan Kristuksessa saatu tämä lahja vanhurskaus, Kristuksen vanhurskaus. Matkatavaroina voitaisiin ajatella tärkeänä hengen hedelmät. Toisilla niitä on vähemmän ja toisilla enemmän. Näitä tavaroita ei kuitenkaan punnita. Lentolippu, äärettömän kalliit. Meidän lippumme on ostettu Golgatan ristillä Jeesuksen kalliilla verellä. Ja uskon kautta me on vastaan saatu ottaa lahjana tämä matkalippu taivaalliseen Jerusalemiin. Sitten olemme siirtymässä turvatarkastuksen kautta odottamaan lentokoneen lähtöä. Terminaalissa odottaessamme henki ja morsian sanovat: tule Herra Jeesus, koska Raamattu sanoi, että hän on toistamiseen ilmestyvä pelastukseksi niille, jotka häntä odottavat. Ja ne, jotka ovat valmiit, menivät hänen karitsan häihin ja ovi suljettiin, näin Raamattu ilmoittaa. Pääsemme ylösottoon mukaan armosta uskon kautta sijaisuhrimme Jeesuksen Kristuksen Golgatan työn tähden. Nyt tästä ajasta Jeesus sanoo Luukkaan evankeliumissa luku 17, jakeet 26 ja 30 näin. Ja niin kuin kävi Noan päivinä, niin käy myöskin ihmisen pojan päivinä. He söivät, joivat, naivat ja menivät miehelle. Aina siihen päivään asti, jona Noa meni arkkiin. Ja vedenpaisumus tuli ja hukutti heidät kaikki. Niin myös samoin kuin kävi Lootin päivinä, he söivät, joivat, ostivat, myivät, istuttivat ja rakensivat. Mutta sinä päivänä, jona Loot lähti Sodomasta, satoi tulta ja tulikiveä taivaasta, ja se hukutti heidät kaikki. Samoin käy sinä päivänä, jona ihmisen poika ilmestyy. Vedenpaisumus tapahtui Raamatun mukaan Aadamista 1656 vuotta. Ja Raamattu sanoo tästä tapahtumasta näin, ensimmäinen Mooseksen kirja, 6. luku, jakeet 5 ja 13. Otan kaksi jaetta, jotka kuvaavat hyvin, miksi Jeesus otti juuri tämän kohdan hänen tulemuksensa vertauskuvan ajaksi. Ja tämä Raamatun kohta kuuluu näin. Mutta kun Herra näki, että ihmisten pahuus oli suuri maan päällä, ja että kaikki heidän sydämensä aivotukset ja ajatukset olivat kaiken aikaa ainoastaan pahat. Silloin Jumala sanoi Noalle: minä olen päättänyt tehdä lopun kaikesta lihasta, sillä maa on heidän tähteensä täynnä väkivaltaa. Katso, minä hävitän heidät ynnä maan. Ihmiskunnan historia kestää 7000 vuotta Raamatun mukaan, niin sitten alkaa ikuisuus. 6000 vuotta lankemuksen aikaa, 1000 vuotta Messiaan hallinta-aikaa.
Tähän löytyy vahvat perusteet Raamatusta ja tarkastelemme tätä myöhemmissä opetusjaksoissa tarkemmin. Pieni kuvaus elämästä Nooan ajan tapahtumista. Kirjoitin tämän kirjaseeni Aikaa ei enää anneta 90-luvun alkupuolella ja luen tällaisen kuvitteellisen lyhyen kuvaelman. Kaldean kuuma päivä oli uuvuttanut raskaasta työstä Nooan pojat Seemin, Haamin ja Jaafetin, jotka olivat tervanneet viimeiset leveät honkalankut suuren aluksen kannesta. He olivat hyvin murheellisia ja kyllästyneitä ulkopuolella liikkuviin uteliaisiin ihmisiin, jotka jo vuosia sitten olivat lakanneet uskomasta Nooan kertomusta siitä, miksi hän oli ryhtynyt moiseen puuhaan, rakentamaan kuivaan erämaahan noin valtavaa alusta. Pojat kuitenkin kunnioittivat isänsä, joka rakkaudellisesti kuuluu jälleen toistavan samoja asioita. Jumala on päättänyt tuhota syntisen maailman vedellä, ja jokainen, joka kieltäytyy tulemasta tähän arkkiin, hukkuu. Jälleen kuului naurua ja ivallisia kysymyksiä. Mistä riittää sellainen vesimäärä, joka voi sen saada aikaan? Ja eikö Nooan olisi parasta tehdä jotain järkevämpää tuon laivan rakentamisen sijaan, mitä hän oli tehnyt koko vuosisadan? Nooan poikiakin alkoi joskus epäilyttää isän puheet siitä, kuinka Jumala oli hänelle antanut kaikki ohjeet ja mahdollisuuden pelastua. Mutta kun he seurasivat isänsä viisautta ja rauhallista olemusta, he saivat jälleen luottamusta hänen puheisiinsa ja tekivät kuuliaisesti kaiken, mitä Nooa oli heidän käskenyt tehdä. Elämä Kaldeassa oli hyvin kiivasta. Kaupankäynti oli rikastuttanut maata ja tuonut ylellisen elämän monille mahdolliseksi. Kuitenkin suuri tyytymättömyys vallitsi perheissä. Myös väkivalta oli saanut valtavat mittasuhteet. Ihmishenki ei tuntunut olevan enää minkään arvoinen. Ahdistuneet ihmiset tulivat kyselemään viisalta Nooalta, mikä on hänen onnellisen olemuksensa salaisuus. Jälleen Nooa alkoi kertoa rakastavasta Jumalasta, joka halusi, että ihmiset kunnioittaisivat häntä ja etsisivät sydämessään häntä, sillä ei hän ollut kaukana yhdestäkään heistä. Kaldealaisten oli kuitenkin hyvin vaikea noudattaa vanhan miehen neuvoja, ja lisäksi he pelkäsivät tulla leimatuiksi Nooan ystäviksi, jo silloin kun kävivät neuvoja kysymässä. Kaldean asukkaat heräsivät jälleen uuteen aamuun, joka näytti aivan samanlaiselta kuin kaikki muutkin aamut siihen mennessä. Kuitenkin heitä ihmetytti kovasti se, että yöllä pimeässä oli kajahdellut eläinten ääniä, ja vielä nytkin näkyi joitakin eläimiä menevän kohti Nooan rakentamaa laivaa. Kiireet veivät kuitenkin kaldealaisten huomion, ja he keskustelivat päivän suunnitelmista ja kaikenlaisista paineista, joita tämä elintason kilpajuoksu oli tuonut. He eivät tarkemmin tienneet, mitä Nooan laivan luona tapahtui. Jumala oli ohjannut kaikista eläimistä vähintään yhden koiraan ja naaraan laivaan, jotta siemen säilyisi tuhon yli. Viimeisten eläinten mentyä sisälle Jumala oli käskenyt myös Nooan perheeneen mennä laivaan, sillä tuhon aika oli tullut tälle syntiselle ihmiskunnalle. Vain muutama naapuri huomasi, kuinka Nooan perhe astui suureen honkapuiseen laivaan, ja tämä havainto teki heidät hiukan huolestuneiksi. Kaiken lisäksi he huomasivat, että suuri laivan laskusilta ja ovi liikkuivat ilman kenenkään käden kosketusta ja ovi sulkeutui itsestään. Vai Nooa tiesi, että se oli Jumala, joka sulki oven, eikä Nooa voisi sitä enää avata, vaikka haluaisikin ottaa vielä joitakin henkilöitä mukaan. Kaldean taivaalle ei ollut koskaan aikaisemmin noussut pilviä, ja siksi herätti suurta ihmetystä, kun aurinko lakkasi äkkiä paistamasta ja musta verho peitti koko taivaan. Ihmisiä kerääntyi katsomaan tätä merkillistä tapahtumaa. Toiset olivat jo kuulleet, että Nooa perheineen, se uhkakuvien maalaaja, oli mennyt arkkiin ja ovi ihmeellisesti sulkeutunut itsestään. Tämä tieto sai monet lähtemään katsomaan, olisiko asiassa mitään perää. Suuria sadepisaroita tipahteli taivaalta. Pian taivas oli täynnä raskaita synkkiä pilviä, jotka aivan kaatamalla alkoivat vuodattaa vettä maahan. Kansaa alkoi kokoontua laivan ympärille valtavassa vesisateessa, kun maa jo alkoi juoksuttaa suuria puroja kohti Eufratia.
Hätä valtasi laivan ympärillä, tungeksivat ihmisjoukot, jotka alkoivat huutaa ja vedota Nooan sääliin, että hän avaisi oven ja pelastaisi heidät. Toiset anoivat armoa, toiset uhkailivat, toiset kiroilivat, mutta ovi pysyi kiinni, koska Jumala oli sen sulkenut. Laivan irrotessa, rakennustelineistään, veden nostamana, sisällä olevat ihmiset tiesivät, että vettä oli tullut todella paljon. Äänetkin ulkopuolella alkoivat vaieta, Jumalan tuomio oli alkanut puhdistaa maata. Tästä kertoo Raamattu 1. Mooseksen kirja 6. luku ja 7. luku ja 6. luku jakeet 1-24. Raamattu ilmoittaa tämä meidän lopun ajan oleva juuri tällainen. Sinä aikana ja päivänä, kun Jeesus saapuu noutamaan seurakuntansa kotiin, Jeesusta ei odoteta, päinvastoin aletaan pilkkaamaan niitä, jotka uskaltavat puhua hänen tulostaan noutamaan omansa pois juuri ennen vihan aikaa. Vihan aika on Jaakobin ahdistus, joka kestää 7 vuotta. Lootin tapauksessa on varoittavana opetuksena se, että Loot otti asian niin kevyesti suhteessa Jumalaan, ettei hänen puheellaan ollut mitään todistusarvoa, leikin laskija vakavilla asioilla. Tästä voi lukea 1. Mooseksen kirja 19. luku jae 14. Kun siellä Loot kertoo enkelien sanoman tuleville vävypojilleen, että tämä kaupunki tuhotaan hyvin pian, niin he luulivat Lootin laskevan leikkiä. Mikä ero sitten on sillä, odotammeko Jeesusta milloin tahansa tempaamaan seurakuntaansa taivaan kotiin, vai odotammeko ensin, että Antikristus ilmestyy? Miksi tämä asia on hyvin tärkeä? Tämä on siksi tärkeä, koska tässä on kysymys valvomisesta. Alkuseurakunta jo valvoi ja odotti. Miksi? 1. Tessalonikalaiskirje, 1. luku, jakeet 9 ja 10, sanoo alkuseurakunnasta näin. Sillä itse he kertovat meistä, millainen meidän tulomme teidän tykönne oli ja kuinka te epäjumalista käännyitte Jumalan tykö palvelemaan elävää ja totista Jumalaa ja odottamaan taivaista hänen poikaansa, jonka hän on herättänyt kuolleista, Jeesusta, joka pelastaa meidät tulevasta vihasta. Alkuseurakunta rakasti Jeesusta Kristusta ja odotti innokkaasti hänen pikaista paluutaan. Paavali odotti ja lohdutti omaisia, jotka olivat menettäneet rakkaitaan, jotka luulivat heidän jäävän pois ylösotosta, koska olivat kuolleet ennen kuin tempaus ehti tapahtua. 1. Tessalonikalaiskirje 4. luku, jakeet 14 ja 18 puhuu tämän tapahtuman. Ja Paavali sanoi, että he eivät jää pois tempauksesta. Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin, ja sitten me, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Ja niin me saamme aina olla Herran kanssa, näin Raamattu sanoo. Ja vielä lohdutuksen sanan jakeessa 18 Pyhä Henki on antanut tämän sanan. Lohduttakaa siis toisianne näillä sanoilla. Tämä on ensi rakkautta, ja sitä oli alkuseurakunnassa, ja on ollut aina Kristuksen ruumiissa. Aina on ollut tämä odotus, koska ilmestyskirja luku 22 jakeet 17 ja 20 sanoo, että henki, eli sinun isolla henki, pyhä henki ja morsian sanoa tuli. Uudesti syntyneessä sydämessä kuuluu tämä ääni. Tule Herra Jeesus, morsius joka on sydämessä. Pyhä henki on salannut tämän tempauksen viivytyksen lopuaikaa asti, koska Jeesuksen tulemuksen odotus on pitänyt seurakunnan aina valveilla. Aina ollut valvova, odottava joukko. Ja jokainen sukupolvi, joka on uskossa odottanut Jeesuksen tulemusta, on kohdannut hänet rajan tuolla puolella. Heidän odotuksensa ei ole ollut turhaa. Se on pitänyt heidät valveilla ja he ovat kohdanneet lunastajansa Jeesuksen Kristuksen kuoleman kautta. Hebrealaiskirje 9. luku, jakeet 27 ja 28 kuuluu näin. Ja samoin kuin ihmisille on määrätty, että heidän kerran on kuoleminen, mutta sen jälkeen tulee tuomio. Samoin Kristuskin kerran uhrattuna ottaakseen pois monien synnit, on toistamiseen ilman syntiä ilmestyvä pelastukseksi niille, jotka häntä odottavat.
Näin Jumala on suuressa viisaudessa asian suunnitellutkin. Danielin kirjassa luku 12 ja 4 ja 9 sanoo tästä Jumalan suunnitelmasta näin. Mutta sinä, Daniel, lukitse nämä sanat ja sinetöit tämä kirja lopun aikaan asti. Monet sitä tutkivat ja ymmärrys lisääntyy. Niin hän sanoi, mene Daniel, sillä ne sanat pysyvät lukittuina ja sinetöityinä lopun aikaan asti. Eli Jumalan tarkoitus on ollut, että seurakunta on aina valveilla odottaa, mutta lopun aikana sitten nämä kirjoitukset avataan. Ja samaa viittaa Johanneksen evankeliumissa luku 16 ja kesä 13, kun Jeesus puhuu pyhästä hengestä, jonka hän sitten lähettää tänne maan päälle, niin hän sanoo näin. Mutta kun hän tulee, totuuden henki, johdattaa hän teidät kaikkeen totuuteen. Sillä se, mitä hän puhuu, ei ole hänestä itsestään, vaan minkä hän kuulee, sen hän puhuu ja tulevaiset hän teille julistaa. Eli Jumala jätti tämän loppuselvityksen pyhälle hengelle, joka sitten lopuaikana avaa, niin kuin Danielillekin Herra ilmoitti, niin tässä lopuaikana Jumala avaa kirjoitukset, jossa me nyt parasta aikaa olemme ja Jumalan sana avautuu valtavan ihanasti. Nyt me elämme juuri sen sukupolven aikaa, joka tulee kokemaan seurakunnan ylöstempauksen. Israel on tämän ajan merkkinä. Jos ei ymmärretä Raamatusta, Israelin profetaalista merkitystä, niin ei ymmärretä tätä aikaa, missä me juuri nyt elämme. Jeesuksen tulemus noutamaan seurakuntansa aivan pian, niin kuin Raamatus ilmoittaa, sinä hetkenä, jona emme luule, ylösotto tapahtuu, on valvomisen kannalta hyvin tärkeä. Juuri siksi tätä tempauksen ajankohtaa pyritään siirtämään väärään ajankohtaan, että se sen elävöittävä ja voimaa antava vaikutus menetettäisiin. Vaikka tämä asian oikein ymmärtäminen ei ole pelastuksen ehto, niin se on valvomisen kannalta monille elinehto. Nimittäin tyhmät morsiusneudot menettivät pelastuksen nukkuessaan. Jos uskotaan tempaukseen, mutta ei uskota, että se voi tapahtua ennen kuin Antikristus ilmestyy ja vihan aika alkaa, tämä tempausoppi, joka on raamatullisin 7-vuotisen ajan jakson alussa, eli ennen kuin tämä Jaakobin ahdistus alkaa. Muut ajankohdat nukuttavat ja siirtävät ajatuksen toiseen kuin Jeesuksen odotukseen. Niin tällä riisutaan totaalisesti kaikki lohdutus ja autuaalinen toivo hänen tulemuksestaan. Uskovat opetetaan valmistautumaan Antikristuksen hirmuvaltaan ja tämä johtaa huomion maalliseen valmistautumiseen, huolehtimiseen, mitä syömme ja kuinka pysytään hengissä. Tästähän Matteus jo varoittaa, Matteus 6:31-33 sanoo näin. Älkää siis murehtiko sanoen, mitä me syömme tahi, mitä me juomme tahi, millä me itsemme vaatetamme, sillä tätä kaikkia pakanat tavoittelevat. Teidän taivallinen isänne kyllä tietää teidän kaikkia tätä tarvitsevan, vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttansa, niin myös kaikki tämä teille annetaan. On suuri ero uskovaisten vaelluksessa, valvomisessa ja pyhityksessä, jos ymmärretään tempausasia oikein. Väärät opit ja eksitykset, esimerkiksi menestysteologia, valtakunta nyt ynnä muut harhaliikkeet, peittää seuraajiltaan iankaikkisuusnäköalan, eikä rohkaise valvomaan ja odottamaan lähtöä tältä planeetalta. He eivät halua olla muukalaisia tässä ajassa, vaan jo nyt hallitsijoita. Meidän Kristuksen opetuslasten hallinta-aika on vielä edessäpäin, mutta se tulee aivan pian. Eksyttäjien suusta tänä aikana kuuluvat voimakkaasti nämä sanat, joista Jumalan pyhä henki on jo Raamattu ilmoittanut. Toinen Pietarin kirje, 3:3-7 sanoo näin. Ja ennen kaikkea tietäkää se, että viimeisinä päivinä tulee pilkkapuheidensa pilkkaajia, jotka vaeltavat omien himojensa mukaan ja sanovat, missä on lupaus hänen tulemuksestansa. Sillä onhan siitä asti, kuin isät nukkuivat pois, kaikki pysynyt niin kuin se on ollut luomakunnan alusta.
sillä tietensä he eivät ole tietävinään, että taivaat ja samoin maa, vedestä ja veden kautta rakennettu, olivat ikivanhastaan olemassa Jumalan sanan voimasta, ja että niiden kautta silloinen maailma hukkui vedenpaisumukseen. Mutta nykyiset taivaat ja maa ovat samalla sanalla talletetut tulelle, säästetyt jumalattoman ihmisten tuomion ja kadotuksen päivään. Tämä oli Pietarin sanoma Pyhän Hengen innoittamana viimeisille päiville. Ja Juuda, kirje 18 ja 19 jäi sanoo näin. Viimeisenä aikana tulee pilkkaajia, jotka vaeltavat jumalattomuutensa himojen mukaan. Nämä juuri saavat aikaan hajannusta, he ovat sielullisia, henkeä heillä ei ole. Ja toinen Timoteuskirje 3. luku jakeet 1-5 sanoo näin. Mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä on tuleva vaikeita aikoja. Sillä ihmiset ovat silloin itserakkaita, rahanahneita, kerskailijoita, ylpeitä, herjaajia, vanhemmilleen tottelemattomia, kiittämättömiä, epähurskaita, rakkaudettomia, epäsopuisia, panettelijoita, hillittömiä, raakoja, hyvän vihamiehiä, pettureita, väkivaltaisia, pöyhkeitä, hekumaa enemmän kuin Jumalaa rakastavia. Heissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman, sen kaltaisia karta. Ja vielä Jeesuksen sanat Matteuksen evankeliumista luvusta 24, jakeet 45 ja 51, kuinka vaarallista on se ajatustapa, että Jeesus ei vielä voi tulla. Koska hän sanoo näin. Kuka siis on se uskollinen ja ymmärtäväinen palvelija, jonka hänen herransa on asettanut pitämään huolta palvelusväestään, antamaan heille ruokaa ajallansa? Autua se palvelija, jonka hänen herransa tullessaan havaitsee näin tekevän. Totisesti minä sanon teille, hän asettaa hänet kaiken omaisuutensa hoitajaksi, mutta jos paha palvelija sanoo sydämessään, minun herrani viipyy ja rupeaa lyömään kanssa palvelijoitaan ja syö ja juo juopuneiden kanssa, niin sen palvelijan herra tulee päivänä, jona hän ei odota, ja hetkenä, jota hän ei arvaa, ja hakkaa hänet kappaleiksi ja määrää hänelle saman osan kuin ulkokullatuille. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Koska ilmestyskirjassa luku 22 jakeet 17 ja 20 sanoo, että Pyhä Henki ja morsian sanovat, tule, tule Herra Jeesus. Niin tämä ääni nyt jos koskaan kuuluu morsiusjoukon hengestä. Ja kysynkin sinulta kuulija, niin kuuletko sinä tämän äänen sisimmästäsi? Pidetään pieni rukoushetki tässä ja pyydetään Herralta armoa tähän aikaan ja hengellistä näkökykyä. Rakas taivaallinen Isä, me kiitämme, että Golgatan ristillä veren kautta avattiin tämä tie sinne kaikkein pyhimpään taivaalliseen pyhäkköön. Ja Jeesuksen Kristuksen nimessä, Isä, tulemme eteesi. Isä, kiitos, että meillä on Raamattu. Kiitos, että Pyhä Henki, opettaja, lohduttaja, johdattaa meitä tässä lopun ajassa. Isä, me rukoilemme perhekuntiemme puolesta. Anna Israelin Pyhä Jumala se armo, että me ollaan perhekuntina lähtövalmiina, kun pasuna kajahtaa ja morsiusjoukko haetaan kotiin. Kiitos taivaallinen Isä, että annat tämän äänen kuulua, Herra, yhä laajemmin ja laajemmin uudesti syntyneiden sydämessä, joka ilmestyskirja on kirjoitettu. Tule, Herra Jeesus. Tule pian hakemaan meidät täältä vaikeasta ahdistusten ja tämmöistä pimeästä ajasta taivaan ihanaan kotiin. Kunnia ja ylistys Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.